Ollaan täällä kävelykadulla ex-kansanedustaja Kauko Tuupaisen kanssa lämpimissä tiloissa kahvilla ja pongasin Kaukon tuolta kadulta ja ajattelin nyt kysyä, että näistä presidentinvaaleista, niin miltä ne vaalit nyt tämänkertaisesti näyttävät, eli tuolla kokemuksella, joka sinullakin on, niin olet useammat vaalit nähnyt, niin miltä nämä presidentinvaalit 2024 näyttävät? No, ei välttämättä huonolta, mutta ei välttämättä hyvältäkään. Tässä todennäköisesti toteutuu aikaisempi 6 vuoden tapaus, kun Laura Huhtasaari sijoittui 3. kovassa porukassa ja nyt meidän oma ehdokkaamme Halla-aho todennäköisesti tulee jäämään 3. kovassa seurassa. Mä uskon, että puolueenkin on tehnyt parhaansa ja me puolueen jäsenet, rivijäsenet, niin täällä Jyväskylässä kuin muuallakin olemme tuoneet kyllä asioita esille, mutta jos jollakin on käytettävissä 1,5 miljoonaa ja toisella kärkipäähdokkaalla 1 miljoona euroa ja Halla-aho jos käyttää puolueen rajoja 500 000, niin onhan siinä iso ero tässä mainontaa käytettävissä varoissakin. Ja, mutta sitä huolimatta niin tuntuu siltä, että kun nyt viimeisessä Yle Gallupissa Halla-ahon kannatus nousi kokonaista 8%, että me perussuomalaiset perinteiseen tapaan heräämme vasta vaalipäivänä ja mä toivon, että sunnuntaina kertyy siinä määrin lisääniä Jussille, että hän sijoittuu toiseksi, eli pääsee sitten tähän lopuiseen haistoon Stubbin kanssa, että kumpi on tuleva tasavallan presidentti. Tällä tavalla kysymykseesi vastaisi. Kyllä, eli toivoa vielä ei ole heitetty vasta kun viimeiset äänet on laskettu, onko näin? No entisenä urheilijana sanon, että voittaja selviää vasta sen jälkeen maaliviiva on ylitetty, että toivoa on ja on aika paljon minulla realismiakin, että sunnuntaina kertyy ääniä niin paljon, että hopea mitali saattaa olla jossain käytettävissä. Kyllä. No entä sitten nämä yleensä nämä vaalitentit, niin onko niissä semmoisia asioita, joita sinä olisit toivonut käsiteltävän? Eli ovatko ehdokkaat käsitelleet riittävästi presidentille kuuluvia asioita vai onko menty ihan toisarvoisiin asioihin? Tästä minunkin hyvät ystäväni ovat minulle kysyneet samaa asiaa ja he ovat olleet samaa mieltä kuin minäkin, että pikkasen tämä päivän politiikka, kuntapolitiikka ja eduskunnan politiikka on ollut pääroolissa. Hyvä esimerkki on eilinen Ylen haastattelu, jossa 2 naispuolista toveria vasemmalta niin olivat eniten äänessä ja eniten puhuvat muista kuin presidentin toimialan kuuluvista tehtävistä. Että kyllä se on saanut enemmän painottua siihen, mitä tasavallan presidentti tänä päivänä, mitkä on hänen valtuudet ja mitä päätöksiä on tapahtunut ja miten Sauli Niinistö aikana on tasavallan presidentin asioita hoidettu. Tämä on jäänyt kyllä, niin kuin totesin tuossa, niin hieman ja melkoistakin hunnikolla. Kyllä. No jos sitten näihin asioihin, jotka ei sitten presidentille suoranaisesti kuulu, niin kunnalliselämässä olet ollut pitkään mukana, niin miltä se tilanne nyt, jos ajatellaan Jyväskylän perspektiiviä, vaikuttaa? Velkainen kaupunki taitaa edelleenkin olla ja niin poispäin, niin tuleeko tästä jotain mieleen, johon haluaisit puuttua? Minähän olin pitkään 40 vuotta kaupunginvaltuuston jäsen, kiitos äänestäjille. Ja sen aikana totesin, että kaupungintalous on ollut useammankin kerran kehnona. Pekka Kettosen aikana realisoitiin meidän omaisuutta. Jyväskylän Energia myytiin, se oli liikelaitos, sitten tehtiin osakeyhtiö. Ja Jyväskylän Energia yhtiöittämisen jälkeen joutui ottaa maksettavaksi kaupungin velkoja useita miljoonia. Markku Anderssonin aikana
myytiin kaupungin vesilaitos, Maalaskunnan vesilaitos ja Korpilahden vesilaitos myös Jyväskylän Energialle 2,5-kertaiseen hintaan. Saatiin taseet kuntoon. Ja nyt tilanne on semmoinen, että meillä ei oikein kovin paljon myytävää olekaan enää. Että nyt jouduttiin sitten veroprosenttia korottamaan ja perimään muun muassa Jyväskylän vuokra-asunnolta osinkoja 1,2 miljoonaa. Että kyllä meidän pitäisi kaupungin johdon pystyä myöskin jotakin saneerauksia kaupungin hallinnossa tekemään, jotta tulevaisuudessa ei tarvitse sitten veroja nostaa. Tiukkaa tekee. Kyllä. Mutta se on hyvä puoli meillä. Huomasin tuossa, kun meillä on 309 kuntaa Suomessa, niin Jyväskylän kaupunki sijoittuu viidenneksi Helsingin, Tampereen, Espoon ja Turun jälkeen. Tämä on viidenneksi suosituin kaupunki Suomessa. Se on minusta plussaa. Hyvä. Ja jos sitten lopuksi vielä tämmöisestä yksittäisestä asiasta, joka nyt on monenkin huulilla, eli tuo itäraja, ja se on nyt tällä hetkellä suljettuna. Sen avaamispäivä nyt sitten lähestyy, jos semmoinen päätetään tehdä, mutta onko Kauko sinulla minkälaisia ajatuksia siitä ja mitä meidän pitäisi tuon karhunaapurissa asian kanssa tehdä? Homman nimi on sellainen, että kun nyt Suomi liittyy NATOon, niin kuin tiedetään, niin se ei ollut Putinin mieleinen asiahan, se sanoi selkeästi. Tämän vuoksihan Putin hyökkäsi muun muassa Ukrainaa, kun Ukraina oli NATO-ystävälle NATO-hakemuksesta voimassa. Minusta vieläkin kaivelee edes entisen presidentin Tarja Halosen toimenpide siitä, että hän ottavan sopimusten mukaisesti poisti Suomen itärajalta kaikki maaviinat. Nyt ne olisi paikallaan ja pelottena venäläisille siitä, että ne ainakaan aseen kanssa tulla Suomeen. Että kyllä rajan sulkeminen minusta on järkevä toimenpide ollut hallitukselta. Mutta jotain siinä pitäisi järjestää, että Suomessa asuvat venäläiset pääsisivät käymään Venäjällä. Se homma pitäisi hoitaa, koska he kuitenkin ovat täällä Suomessa pitkään asuneita ja ovat veronmaksajia, että tähän pitäisi hallituksen löytää joku ratkaisu. Selvä juttu. Kiitoksia haastattelusta, Kauko Tuupainen. Kiitoksia sinulle ja kiitos myöskin kahvista. Ole hyvä.